Tänään kirjaesittelyssä on Raimo A. Nikulan Kuun vaiheet astrologiassa. Kuun vaiheet voivat aluksi tuntua ylimääräiseltä rasitteelta jo muutenkin lukuisten astrologiseen tulkintaan vaikuttavien tekijöiden joukossa. Niiden merkitys on kuitenkin selvä sekä teoriassa että käytännössä, eikä niitä voi sivuuttaa kartan tulkinnassa. Kaikki myöntävät auringon ja kuun merkityksen kartalla, Näiden elämää synnyttävien symbolien asema on aina ollut keskeinen, mutta tulkinnan painopiste on ollut Auringon sijainnilla. Vasta vähitellen on alettu oivaltaa, että Aurinko ja Kuu paljastavat todellisen merkityksensä vain yhdessä tulkittuna ja niiden muodostama Kuun vaihe mukaan luettuna. Kuun vaiheet kertovat harvoin kovin suoraan yksilön konkreettisista ominaisuuksista. Sen sijaan ne osoittavat, miten elämän voima ilmenee yksilön kautta. Se osoittaa, millä olemisen tasolla hänen elämänsä liikkuu ja mitä perusasioita hän pystyy käyttämään hyväkseen. Kuinka ihmisen minä sopeutuu vallitseviin olosuhteisiin? Mikä suhde on hänen sisäisellä miehellään ja naisellaan? Kuun vaiheiden symboliikka vastaa näihin kysymyksiin. Kuun vaiheet kertovat, millaista kehitysjaksoa ihminen käy läpi ja millaisia aineksia hän työstää elämässään. Raimo A. Nikulan Kuunvaiheet astrologiassa on laaja ja yksityiskohtainen teos Kuunvaiheiden merkityksestä ihmisen elämässä. Tämä ja paljon muita astrologiakirjoja rajatiedon erikoiskirjastossa.